Sä valehtelit mulle päin naamaa, ja nyt ihmettelet kuinka olet onnistunut pihani päällesi saamaan. Kenelle kellot soi, kenelle kellot soi, kenelle kellot soi, kenelle kellot soi. Onko pakko jos ei haluu pakko ruotsia? Onko valtiolaiva vailla luotsia? Måste jag om det vill tvingas svenska? E-stat där fartyget utan pilot. Vanhusten huoltokuntoon. Ja sitten vielä öljynvaihto. Villkor för äldre, hjulinställning och icke-svar, och sedan ett oljebyte. Minä syön nyt pahvia. Ydinvoima on suht koht absoluuttisen turvallista. Hevoset on turvallisia. Kärnkraft är relativt måttlig i absolut säkerhet. Hästarna är säkra. 4 jalkaa hyvä, 2 jalkaa paha. 4 fötter bra, 2 dåliga fötter. Pistetään sinut kärsimään. Uutta rasvaa valtiolaivan hiveliin. Peka på grisar lida. Stat där fartyget är nytt fött leder. Minä syön nyt pahvia. Puhutaan rasioista rasioitten nimellä. Box, liha on murhaa. Talar om rutorna rasioitten namn. Box. Kött är mord. Missi ei tarvit oikein hyvää miestä. Kommarit on piestävä. Natsillekin perusturva. Ja yksinhuoltaja fatsille. Rasisti on reppana halvempaa keppanaa suosivapaata kanaa äänestä hyvää tajakanaa. Rasism är en dålig sak, billigare skeppbarn, referenspris kyckling, rösta för